kauppavideo taas. Siellä on jumalauta hermo taas koetuksella, kun hirveä kaljasäkki selässä ja tyhjiä pulloja ja vittu valuu joka paikkaa, kengät ja nilkat täynnä tuot nestettä ja yrität tuolla tierillä tuua tällaista. Ja puhelimesta akku loppui ja muisti täynnä ja tein tuossa teille vähän pitemmän snookerivideon. Tänään ei oikein meinaa mahtuu tuonne puhelimen muistiin, mutta katsotaan nyt, jos tästä reissusta jotain tulisi. Aika hyvä mälli on tölkkejä. Katsotaan paljon mönästä saa. Näppärä vehi. Vähän petoteen käsi. Nyt on saattanut olkapäitä myöten kaikki. Kädet kiihan tässä saatanassa mäkessä. Äänestä päätellen on pari pulloakin näköjään taas unohtunut sinne. Ei voi minkään. Sieltä haku kylkee ne uudet. Näin. Ja sieltä tulee muutama. Ton verran tuli tuolta ja euron verran tuli tuolta toisestakin vielä. No niin, lähdetään ostokselle. Perkele. Niin, tultiin vähän tarkoituksella tälleen tavallaan etuajassa, eli kello on jotain varttia 20:08 illalla ja täällä on näitä alennuksen kyttäjiä, niin ai vittu, joku kivikin kengäs, perkele. Koitetaan kerätä ennen niitä ja 9:00 täällä alkaa sit se, onko se nyt -60%, mikä vittu tuolla on tuo saatana. Ai jumalauta. Vittu lasin sinua. Mennyt vittu jalas. Onneksi lähti noin helposti pois. Perkele. Alright. Toivotaan nyt, ettei täällä ole ihan hukkareissu, että täällä on jotain jäljellä. Se on näinä nykyaikoina, niin tää on kyllä yhtä vittu selviytymistaistelu näiden alennusmyyntien kanssa. No, susilaari on näköjään ryöstetty jo ihan tyhjäksi. Tää on just tätä näin. Helvetti se muuten. No niin, ja tämähän on tietysti kaikki jo melkein viety. Ihan tyypillistä. Tässä nyt on jotain. Ei mitään kauhean kiihottavaa. Se on vähän valmis safkua tommosia. Koitetaan käydä tuolla lihaosastolla. Tässä on joku uunivalmis pata. No voi vittu, kyllä tää nyt siltä näyttää, että oli ihan turha reissu taas. Ei, on niin epämääräisen näköis sotkuu, että on saa ollut. Voi helvetti se. Ne ei näköjään tännekään kannata enää tulla. Ei täällä ole mitään. Tarkoitus oli vähän, tänään pitäisi jotain vielä syyä. Tuossa olisi Karjalan paisti lihaa. Ne on vähän täällä piilos, ne ei ole jengi huomannut.
tuosta muutama Karjalan paistiliha ainakin tehdään joku hyvä patasafka jonain päivään. No jotain löytyy se mitään. Käydään se chiikaas tuottoi. Pekoni ja makkara hylly, jos täällä sattuu säkäli jotain ole. Kaikki vegejuttuja on tietysti alennuksella. Niihin kun meikälään ei koske pitkälti kullakaan. Ellei korkeintaan saa maisteluhommas. Mitäs täällä on? Tässä olisi jotain tuhtia ja tuossa olisi aika hyvän näköisesti savustettua kasleria, mutta on siinä kyllä hintaakin. 4,35. No ei se tietysti siitä, kun nappaa sen 60 rossaa pois, ei sen hirveästi tietysti jää hintaa. Osaanko taitella ainakin iltapalat jos leivän päälle. Että se, no täällä nyt näkyy kyllä vähän enemmän jo. Jo punalappustakin ainakin tässä leikkele puolelle. Savustettu kinkku. No joo, siihen ne punalappuset nyt melkein taas sit loppukin. Tää on nyt vielä toi toinen puoli, vaikka siitä tuli äkkiä vilastua. Ei näy ainakaan ihan suorilta käsin. Joo. No sit kun nää on koluttu, niin sit ruvetaan ostaa tai ottaa semmosia mitä tarvitaan. Ja no tässä nyt löytyy vielä jotain. Mitä ihan helvettiä? Karitsaa. Joo. Mehän tehdäänkin. Mitä nyt tehdä? Joku lammasruoka. 13,95 kilo. Onks toi nyt eri kuin tää sitten? Suolattu. Paisti. Eiks tää oo ihan se? Ei, kyllä tää on vähän erinäköinen tää etiketti. Tää on maustettu. Okei, no joo, mut joka tapauksessa. Katsotaan jos löytyis joku vähän pienempi piitti. Pitäisi ostaa tuolla 1,5 kilon möhköä. Tuossa olisi tasan kilo. Kai toi nyt pitää paikkansa, mä en tiedä. Tuossa on vedetty kilohinta yli 19,99, mutta sitten tässä lukee 23,90. Mut kyllä tää nyt ihan sama on. Ja kilon, eli tän pitäisi maksaa kaiken järjen mukaan tuo 14 euroa. Jos ei maksa, niin sit se jää sille kassaneidille käteen. Mutta täytyy katsoa vielä toi maustamaton, että paljonko tälle nyt oikeasti tulisi sit hintaa, jos tää menee ton. No tää on. Kuka se nyt 50 rossaa? No jos leikitään, että se on 50 rossaa pois, niin silloin tän hinnaksi tulisi 15 euroa, ja tässä on kilo 220 grammaa, että tämä on niin kyllä teoriassa halvempaa. Löytyisikö tästä mitään pientä palaa? Tämä olisi muutenkin hyvä, että se olisi maustamaton. Tuossa olisi vähän pienempi piitti. Tuolla, mutta ei ole enää alennuksella. Tän hinnaksi tulisi about 14 euroa, eli kuin saman kuin toi. Eli tämän kilohinta olisi sit kyllä halvempi toisaalta kuitenkin. Joo. Eiköhän myö tolla pärjätä. Jees. Lampaa ulkovilettä löytyisi tosta. Satana, kun on vähän niin kuin nihkeessä, nyt ne on varannut, ne ei ole ketään ja uskaltaa ottaa, mutta ehkä
me lähdetään tuolla paistilla vaan. Me tästä otetaan vaikka ruisleipää ja mistä liian löytyy semmoista kyllä. Housut tippuu koko ajan, vaikka vetää vyötä kuinka kirjastosta. Ouet ruispalaherkut. Alle 41%. No ei, sehän ei meitä haittaa yhtään. Onkohan se nyt sitten tämä? No en tiedä, tossa se ainakin se lappu on. Otetaan tommonen. Tullut jo monta viikkoa tässä ilman makiaa, ei ole tullut ostettua. Oikeastaan mitään makea, tai en ainakaan muistaa, että olisin ostanut. Niin. Nyt jotenkin tänään vähän mietin, että vois tappaa tämän lopukin rapulan pikku makeisella. Ja. No ei, me tämän ruvetaan turhaa pyörimään sen enempää, kun me noista keksitään, täytyy varmaan sitten huomen käydä. Tosissaan vielä erikseen. Nyt me... Maitoahan tässä piti ostaa, se oli se juttu. Se oli se juttu. Joo, haetaan tosta maidot ja muut ja perushommelit ja... Ei mitään, katellaan huomenna. All right, se on laapotti, moro.